Tosiaan miesten 9 kilometrin voittaja Miika Takala, 1:59, aika on 30:30. Joo, treenikaveri Niemisen Jaakon kanssa lähtiin matkaan. Valmentaja Antero Liukkonen lähti matkaan ja sen tytär ja tyttären juoksemaan, että tämmönen Anteron tallin, sanotaanko, kokoontuminen tänne Konttimäkeen. Ja meillä on Niemisen Jaakon kanssa niin keskiviikkonaan ratakymppiharjulla ja tää on vähän niinku valmistava, hyvä, kova kisa sitä varten. Ja Jaakko lähti pitkälle ja minä lyhyelle, että Jaakko on melkein 10 vuotta nuorempi, niin se palautuu, mutta mä oon 4-5, mä en niin hyvin palaudu, niin lähdin sitten tälle lyhkäiselle. Tää lyhkäinen ja lyhkäinen, mutta vähän lyhyempi. No missä on salaisuus, että mies vanhenee ja aika paranee? Se on aika huima tuo reittiennätyksen parantaminenkin. Jos se on 2018 vuodelta, niin se on siinä oli ehkä vähän tukkosta, olen Kalevan kisat siinä alla. Ja ei ollut niin kroppa parhaassa vireessä. Nyt on vähän kevennetty keskiviikon kisaa varten, niin osittain sen takia. Ja sitten kun on pikkasen vaivaa ollut, niin mä en ole yhtään ratakilpailua vielä tänä kesänä juossut ja hölkkiäkin maltilla. Että sanotaan, että treeneihin on keskitytty. Joo, tämähän antaa lohtua meille kaikille vanheneville, että sitä voi jossakin jopa parantua. No, toivotetaan onnea Harjun kympille ja katsotaan, mitä veikkaat Jaakon voittojaksi tänä päivänä. Mä en nyt muista tuntiko, se meni viime vuonna. Suunnilleen samassa kunnossa saattaa olla tänäkin vuonna, mutta uskoisin, että se vähän osaa myös passata tai sitten ei osaa. Että päälle tunnin pitäisi mennä, niin sitten ei tule keskeytystä sillä eikä mulla keskiviikon Harjun ratakympillä. Joo, toivotaan teille onnea. Katsotaan mitä se alkoi. Reittiennätys on täällä 56.04, mutta tuskin reittiennätykseen menee. Että joo, just voin kommentoida, että Jaakko oli silloin elämänsä kunnossa ja viikkoa myöhemmin SM-maratonilla otti kultaa. Viisän hän niitä otti, että oli kyllä silloin niin kuin vuoden parhaassa tikissä, kun tuon reittiennätyksen juoksi. Että siihen nähdään. Tänään itse asiassa oli jonkin verran soraa tuossa, tai semmoista niinku pientä, että ei niin nopea ehkä alustana ollut. Jos olisi kuiva ja tämmöinen, niin ehkä olisi vähän nopeampi vielä. Joo, hyvä tietää. Ja totta tuo Jaakon reittiennätys saattaa olla vielä kovempi kuin tämä sun reittiennätys tällä ysillä. Uskoisin joo, että en ole niinku elämäni kunnossa juossut. Mä olin ehkä 2008 parhaassa kunnossa, että järjestettiinkö tapahtumaa silloin. Silloin ei konttihelkkää ollut, kun tämä on 8. konttihelkkää, mutta oikein mukava, kun tuli ja toi koko ison porukan tänne Anteron tallin juoksemaan, niin hyvää menestystä. Se on mainostettu, kyllä on mainostettu sosiaalisessa mediassa, että Twitterissä ja muualla. Toivottavasti joku sen ansiosta tuli tai ainakin huomasi, että Jämsässä on, mutta täällä on myös tapahtuma. Kyllä, kyllä, ja MM-kisat käynnissä, että saattaa joku olla niin innokas niitäkin seuraamaan, että ihan mukava osaattohan täällä on. Joo, ja Torniossa on SM-maantie, veteraanien kisa, niin uskon, että siellä on moni keskisuomalainen siellä maantiekyppiä juoksemassa. Aivan, sinulle tuli hyvä valinta, kun tulit tänne. Joo, ja toivotaan onnea sinne Harjun kympille. Kiitos, kiitos. Konttimäki tässä reitin varrella, ihan jännän näköinen tuo seinä, siinä on pölykapseleita hyvissä. Loppuverryttelyä teen, otin vähän tällä 360 kameralla videota. Niemisen Jaakko tulee tuolta kohta, luki 16, mä sen 9 kilometriä, että tosiaan noin tunnin suoritus Jaakolla kyseessä. Tuossa on maalialue kohta 4 minuuttia aikaa, niin kuvaan tosiaan, kun Jaakko tulee maaliin tuossa kohta. Alle tunnin menee, hyvä hyvä. Mies on vireessä. 59.28. Hieno aika Tuomaksen. Tuomas Lunttila täällä.
Oliko Saarijärven pullistuksen miehiä? Vai mikä seura? Se pääsee. No niin, hyvä, hyvä. 41 Tuomaksella. Haastis, mestari Jaakota. Miten matkanteko tänään maistui? Maistuuhan se ihan siihen puolimatkaan asti ihan hyvältä, mutta kyllä noin mä en tänään vielä voiton. Että tässä kunnossa olisi ehkä se 9 kilsaakin riittänyt, joo, niin tuli vanhasta muistista ilmoittauduttua sitten 16. Niin, se oli tunnin reeni, tunnin suoritus sitten. Niin. Tuli tehtyä. Tuli tehtyä. Joo, niin just. Meillä on kummallakin on se ratakymppi keskiviikkona, että peukut sinne vaan ja toivotaan parasta, että vanhat palautuu. Kyllä joo. Kun sauraa ja lättyjä syömään, niin niillä kyllä palautuu. Kyllä. Yes. Mennään sitten tuonne koululle päin. Kyläyhdistys ja muutama lainakaveri. Mölkkykilpailu. Siellä on menossa. Täällä on tikkakilpailu. Muuta. Sitten on lättyä ja ainakin muuta tarjolla. Tästä sitten parin vuoden päästä Täällä rupeaa tapahtuma olemaan ohi. Konttimäen koulu Kontti Höllikässä. Arvontapalkinnot jaettu. Hienon kukkaron sai. Pientää Hannelle tätä kotiin. Saunan kiuas on tuolla arvontapalkinto. Se on varmaan arvottu jo. En tiedä, kenelle mahto mennä, mutta se on se arvokkain palkinto. Se, okei, selvä, niin lopetetaan videon kuvailu tältä erää ja valmistuu sitten taas joskus aikanaan. Morjesta! Matti Vuorenmaan juoksijan tie. Täällä on Matti ollut aikaisemmin lähtölaukauksia ampumassa ja paikan päälläkin. Viime vuonna juteltiin sen kanssa videosta. Voin vaikka tähän laittaa, niin näkyy. Piti tähän ottaa nimmareita tähän kirjaan, mutta ei Matti päässyt tällä kertaa paikalle. Toivottavasti ensi vuonna, niin sitten tässä on tämmönen kirja, mukava lukasta. Kertoo, onko tämä Kioton maratonin voittaja muun muassa ääniä, kova juoksija ollut. Tämmönen loppupäätelmä vielä tähän videolle. Pieni pytty tuli palkinnoksi ja sitten syön tuossa makkaraa vielä ja lähdetään sitten Jyväskylään ajelemaan. Että ihmiset lähtee tapahtumasta pois, niin kuin näkyy, autot lähtee ja puretaan täällä paikkoja. Tämmöistä tosiaan loppufiilistä vielä tähän. Oli sitten 30 kilometriltä Aira Lampinen Jämsästä ja Noora Lampinen. Täällä ollaan kisapaikalla. Täällä Kontti Hölkässä Saarijärvellä. Lähden Niemisen Jaakkoa vastaan ja kuvailen tässä kameralla samalla. Aika on mennyt 40 minuuttia. Parikymmentä minuuttia ja vielä, niin sitten tulee Jaakko vastaan. Kuvaillaan tässä vähän maisemia samalla. Oma juoksu meni kyllä hyvin, niin kuin tässä haastattelussa kuului. Meneekö paljon päälle tunnin vai jopa alle? Kuka? Jaakko. Mä luulen, että ei mä vaan alle tunnin. Niin, keskiviikkona uutta kilpailua. Ei oikein mitään järkeä, kun josta liittyy. Niin. 20 minuuttia vielä menee, mä menen tästä vastaan. Tämmönen
juoksutapahtumaa täällä Konttimäellä. Suosittelen kyllä tänne tulemista, jos vaan sattuu omaan kisaohjelmaan sopivaan täällä Konttimäellä. Kuvaillaan pikkasen vielä ja vähän lisää myöhemmin. Hyvä. Reittiennätys. Mä kuulin, sä tuli oi. Joo, ja reittiennätys. Hyvä. Vahingossa tuli. Ton tyttö voitti naisten. Mä en tiedä, Tea vai? Niin. Ai, en mä tiedä vielä. En mä kysely. Joo. Hyvä. Hyvä. Tässä nyt nauha poikki tässä vaiheessa. Jaakko! Kiri! Tulee! Mene alle tunnin, hyvä! Hyvä! Alle tunnin menee, hyvä! Mies on vireessä. Mä joksin reittiennätyksen. Hyvä! Alle tunnin menee. Hyvä. Ja 156 Honkamäen ryskeen. Oikeastaan Konttimäen oma poika Juri Konttinen tulee maaliin. Juri, ha? Tui kakkoseksi. 57 ja maaliin tulossa 162. Markku Karvo 59 ja 12. Palautetaanko tää tota? Tuomas Lunttila miesten sarjan kakkoseksi myös alle tunnin 59.28. Hieno aika Tuomaksen. Tuomas Lunttila täällä. Oliko Saarijärven pullistuksen miehiä? Vai mikä seura? Jaakko Niemisen voittoaika tosiaan 59.41 Tuomaksella. Tuomas Lunttilalta Saarijärven pullistuksesta 59.20. Siinä oli kovimmat menijät oli siinä. SM-maraton on Jyväskylässä ensi vuonna, Jaakko. Vielä lähtee. Niin. Tänään on välivuosi tämä vuosi. Niin. Joo, mä lähden kohta verryttelemään. Joo. Ei täällä niinku kylmä ilma oo.